Eli ensin kirjaudutaan sisään omilla tunnuksilla ja siitä aukeaa sitten tämä päänäkymä, eli vasemmalla näkyy tiedostot, oikealla näytöt ja tuosta lisää tiedostopainikkeesta pystytään lisäämään tiedosto ja avautuu tämä ihan perusnäkymä, josta sä voit etsiä sen tiedoston, minkä haluat lisätä. Ja noin klikkaat sen tonne esityslistaan, niin se tulee näkymään tuossa vasemmalla. Ja samalla tuo julkaise-painike menee punaiseksi, joka tarkoittaa sitä, että on julkaisemattomia muutoksia. Ja sitä klikkaamalla saat julkaistua ne heti, ja jos tuo jostain syystä unohtuu tehdä, niin järjestelmä julkaisee ne automaattisesti 10 minuutin kuluttua. Ja noin, nyt kaikki on valmista ja tiedosto on mennyt näytöille.